Timo Ruohola, sinä olet kohdannut karhun lähietäisyydeltä, että voitko kertoa, miten tämä kohtaaminen meni? No, tämä tapahtui noin pari vuotta sitten syksyllä ja oltiin metsästämässä lintuja tuolla Kuhmossa itärajan tuntumassa ja kaverini oli ajamassa semmoisella metsäsaarekkeelta ja mä odotin, että linnut tulee sieltä ja mulla oli niin kuin hyvä passipaikka ja katselin siinä, sitten odottelin ja huomasin, että iso muurahaispesä on siinä mäen rinteessä ja sitten katse tietysti harhaili myöskin siellä linnuissa ja yhtäkkiä muurahaispesä oli kadonnut ja sitten havaitsin, että ei se ollutkaan muurahaispesä, vaan se olikin karhu, joka oli syömässä siinä puolukoita ja marjoja siinä rinteessä. Ja mä olin tuulen alapuolella koko ajan, että karhulla ei ollut minkäännäköistä havaintoa minusta. Mä tarkkailin koko ajan sitä ja tietysti tilanne alkoi jännittää, koska se karhu tuli aina lähemmäs ja lähemmäs. Ja mä tein tietysti siinä sitten oman arvion, että mitä tässä pitää tehdä. Mulla oli haulikko mukana, jossa oli kaksi panosta piipussa ja varapatruunoita ei tietysti ollut mukana. Ja mä mietin, että kumpi meistä täytyy lähteä tästä. Ja tein oman reviirin siihen, että kun karhu tulee tietylle etäisyydelle, niin mun on tehtävä ratkaisut, koska herra karhulla ei näyttänyt olevan minkäännäköistä havaintoa minusta. Ja kun karhu tuli syöden puolukoita, niin noin 15 metrin päähän, niin silloin mä vähän löin siinä kättä yhteen ja sanoin, että nyt olet minun reviirillä, että nyt sun on lähdettävä. Ja karhu ei oikein heti tuntunut noteraavan mitään siinä. Ja mä otin haulikon, sitten latasin sen ja ammuin karhun pään yli, ehkä noin 4-5 metrin korkeudelta yli. Ja karhu nousi jaloilleen, kääntyi 180 astetta, otti kaksi askelta ja kääntyi takas katsoa, että mikä tapahtui, mitä tässä tapahtui. Sitten mä olin sitä mieltä, että nyt kun on karhulla pieni pelko päällä, niin mun on ammuttava myöskin se toinen laukaus ja ammuin sen pään yli. Siten tietysti, että karhua ei käynyt. Ja karhu lähti kyllä aika vilkkaasti menemään siitä. Mutta kyllä se niin kuin tietysti itselle tuntui, että sydän hakkasi aika kovaa. Ja myöskin tiettyjä asioita kävi mielessä siinä, että mähän olen metsästämässä lintuja. Mulla ei ole karhunammunta lupaa. Mitä tapahtuu, jos mä ammun tuon, että kuoleeko karhu ja kuinka lähelle mun pitää haulikolle se päästää. Mutta ja tietysti se, että mä metsästäjänä niin ilman lupaa metsästäsin karhua, niin mähän menettäisin metsästysoikeuden, aseen, valtiolle ynnä muuta. Ja tietysti vielä sakot päälle. Mutta onneksi karhu ymmärsi lähteä.